seuraavilla. Nyt mä en näe valoja, vaikka miten yrittäisin katsoa. 20. 15. Ja oikaisuesteitä. Hyppyjä vasenta. Ja vasenta. Ja oikeeta, vähän tiukempi valtion merkillä. Tiukempi oikea, sitten tiukempi vasen. Ja tiukempi oikea. Ja huomio! Vasen ja kaiteet. Hyppyjä oikea. Kääntyy paljon. Ja oikea huomio, varo vettä. Ja vasen tiukempi. Oikea ylös. Hyppyjä vasemmalle. Hyppyjä vasen ja heti oikea alas. Tää menee suoraan. Hyppyjä vasen. Hyppyjä oikein tiukempi. Ja vasen tiukempi. Aukee. Hyppyjä vasen. Hyppyjä oikein. Ja vasen. Sitten suoraan. Ja tiukempi vasen. Tiukempi vasen ja oikea perään. Ja tiukka oikea perä. Tosi tiukka. Ja viippiä. Vaaralla voitella. Joo. Hyppyjä oikea. Jatkuu oikea. Hyppyjä oikea. Hyppyjä vasen. Kääntyy vähän enemmän. Hyppyjä vasen. Olipa hieno paikka. Jatkuu vasen. Hyppyjä vasen, kääntyy paljon. Sitten heti oikea perään. Huomio! Nyppy ja tiukka vasen pudottava. Nyppy ja tiukka vasen. Nyppy ja oikea alas. Nyppy ja vasen. Oikea betoni. Kääntyy enemmän. Oikea ylös. Kirraa lopussa. Ja vasen kääntyy vähän enemmän alussa. Sitten kyllä nyppy ja vasen. Jatkuu vasen pitkä. Sitten oikea kääntyy vähän enemmän. Nyppy ja vasen. Oikea heti perään tiukka. Nyppy ja vasen. Ja vasen tiukempi. Oikea ylös. Nyppy ja vasen. Nyppy ja vasen. Nyppy ja vasen. Sitten oikeeta. Kirraa vähän. Nyppy ja vasen. Nyppy ja oikea alas. Kääntyy vähän enemmän. Nyppy ja vasen. Nyppy ja vasen. Ja kääntyy. Tiukempi. Jatkuu kirraa. Ai saatana. Virrat pois. Ei sattunut.